Moikka! Mä oon Jasmine Repo, 26-vuotias tuolikeihäheittäjä Jyväskylästä. Mä vammauduin 2010, eli 8 vuotta sitten, ja aika lailla saman tien mä tajusin, että oikeastaan kaikki on ihan mahdollista, että voin ruveta harrastamaan ihan mitä mä haluan. Mä oon seurannut aina aika innokkaasti yleisurheilua, ja ehkä siitä se idea sitten lähtikin. Se, että mä pääsin jalostajan paratiimiin, oli mun urheilijan itsetunnolle kyllä suuri juttu, että ihan mahtavaa päästä tämmöiseen huippuporukkaan, että kaikki siellä on ihan mahtavia urheilijoita, niin se, että tuli itse valituksi siihen joukkoon, niin on tosi iso juttu mulle.